homeopaatti Jaana Kolehmainen, hoidat myös eläinasiakkaita ja tässä taisi hiljattain olla koira, jolla oli käytöshäiriöitä. Kertoisitko siitä pikkusen, mitä oli taustat ja mitä oli sitten lopputulos? Taustalla oli tällainen kodinvaihtajakoira, käytösongelmien takia, pitovaikeuksien takia ja aikuinen kaveri, joka ei luottanut ihmisiin niin paljon, että hän olisi antanut vieraiden ihmisten varauksetta koskettaa itseään. Hän valitsi, kenet hän halusi niin kuin lähelleen ja jos häntä katsoit, jos häntä yritit koskettaa niin, että hän ei sitä itse tarjonnut, niin hän haukkui. Lisäksi hänellä sitten oli tätä myötä tullut merkkaamisongelmia, eli luotonta jalannostoa luvattomiin paikkoihin, mikä saa monet ihmiset huonolle tuulelle työpäivän jälkeen ymmärrettävästikin. Ja monesti silloin, kun koiralla on stressi tai sillä on kipuja ja se jää yksin, se yrittää rauhoittaa itseään ja valitettavasti merkkaaminen on yksi koirien rauhoittavista signaaleista. Ja ihmisillä se nyt vaan toimii valitettavasti päinvastoin nostaen verenpainetta ja huonoa fiilistä. Ja tämä kyseinen koira oli vastaanotolla, eli en ole häntä vielä nähnyt uudestaan, mutta olen ollut yhteydessä omistajaan tämän lääkeainemäärityksen jälkeen. Ja hän sanoi, että koira on alkanut leikkiä, se on hyvin pentumainen, se ei ole merkkaillut. Ja nyt jännitämme, kun omistaja lähtee lomalle, että mitä tämä lomalla olo tai tavallaan lomastressi, eli kotiin jäämistressi aiheuttaa tälle koiralle, mutta eläimet on ihania, kun ne reagoi niin nopeasti, sieltä tulee niin spontaani, omistajia ilostuttava reaktio. Tuo kuulostaa fantastisen hienolta koiranomistajana itsekin, niin osaan arvostaa hyväkäytöksistä koiraa. Onko tämä epätyypillistä vai tyypillistä, että eläin reagoi tällä tavalla, voisiko sanoa nopeasti? Hyvin tyypillistä. Hyvin tyypillistä. Edellyttäen, että siellä ei ole mitään vakavaa patologiaa tai muuta sellaista taustalla, joka tavallaan estää kehon nopean vastaamisen. Eläimet on hyvin impulsiivisia, niiden elämän voima on impulsiivinen. Eläimet ikään kuin katsovat eteenpäin. Ja myöskin niiden kehot reagoivat hyvin pienestä hyvin helposti. Eli se on käsittämättömän palkitsevaa niin homeopaatille kuin sitten todellakin ilostuttavaa omistajalle silloin, kun rupeaa näkemään sen päivänsäteen siinä omassa lemmikissään. Mahtavaa. Lopetellaan tähän ja lisätietoa homeopatiasta vitalvision.fi.